Morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan uutta Closest Video. Tässä on Korjel tässä taas jälleen kerran. Ärsyttää aina mainitetaan oma nimensä, mitä käyttää täällä netissä. Se on vaan tosi kamalaa. Sitä ei jaksa aina sanoa, mutta se tulee sit vähän niin kuin automaattisesti, kun sitä sanoo monta kertaa. Muuten joutuisi miettimään sillä että älä sano sitä. Mutta se tulee sitten sanottua ja vaikka mä en haluaisi sanoa sitä, niin mä sanon se kuitenkin aina. Niin kuin sillä ei oikeasti ole mitään merkitystä. Mutta siis joo, video tai tullut Adventure Quest 3Dstä eikä Worldsista vaan Closestista. Niistä ei sen takia tullut, koska AQ3Dssä ei ole mun mielestä mitään niin tärkeää tällä hetkellä ollut, mitä pitäisi mainita. Se uuden vuoden juttu oli asia erikseen. Sen kun mä tein sen uuden vuoden videon, siinä oli se uuden vuoden tapahtuma. Siinäkään nyt ei ollut mitään erikoista. Adventure Quest Worldsissa nyt ei ole myöskään mitään kauhean erikoista. Tai siellä olisi kyllä semmoisia tiettyjä päivityksiä, mitä tai mistä oikeastaan voisi tehdä videon, mutta mä en viittiin laittaa, tai siis tehdä videota, tai kuvata videota jonkun parin merkittävän tavalla niin kuin päivityksen takia. On semmoisia YouTubettajia, Adventure Quest Worlds YouTubettajia, ketkä kyllä sitten tekee niistä vähän ei niin kovinkaan merkittävistä asioista videoita. Eli kyseessähän on Korea tietysti, joka kattelee näitä twiittejä sun muita ja tämmösiä ja tekee niistä sitten videon tai kasaa niistä videomateriaalia. Mutta minä en ryhdy siihen. Tai siis ei varmaan moni muukaan ryhdy siihen, eikä sitä kannata tehdä, koska Korea tekee sen jo kaikkien muiden puolesta ja ihmiset tuntuu nauttimaan siitä. Koska jos se ihmiset nauttisi siitä, niin ei Korea sitä tekisi. Mutta tosiaankin, joo. Mitä mä tässä videossa sitten teen? Niin, mun olisi tarkoitus tämän videon aikana tehdä nämä kaikki taskit tästä. Elikäs, tää on ensimmäinen video, missä mä kuvaan kun mä teen contribution nämä taskit. Eli siinä pitää tappaa bossi kaksi kertaa. Se ei ole vaikea, mutta se vie oman aikana sekin ja se on tämän videon aiheena oikeastaan. Ja siinä vähän päästään tutustun taas näihin uudelleen ehkäpä. Mä en muista, onko mä näitä bosseja aikaisemmin kaikkia näyttänyt ylipäätänsä. Olen varmaan nopeasti, niin päästään niin käymään niiden luona sitten. Tosin ne tulee olemaan aika nopeita ne tappelut, paitsi tämä Jotta Tindalos ja Harpas, ne ei tule olemaan kauhean nopeita. Ja jottei tullut enempää aikaa, jottei videosta tule liian iso, liian pitkä, liian iso kokoinen, niin mennään heti sitten bosseihin. Toikin pitäisi kyllä tehdä sen. Mä voin tehdä tässä lopussa. Kyllä se ehtii. Se on 50 minuuttia, se on hyvä. Siitä voi katsoa, että kuinka pitkä tästä videosta on sitten tullut. Mä oon lopettanut näiden bossien tapaamisen. Ja mainitsin tässä semmoisen myöskin, että tosiaankin tää on vähän huonossa hapessa tää Closest EU-serveri, jonka takia se tulee yhdistymään NAH-serverin kanssa, eli North American serverin kanssa. Tavallaan tämä, joku voisi sanoa, että ne merkitään, mutta tavallaan toi NAH vähän niin kuin syö tämän EUn. Se imee sen tavallaan itseensä, koska NAH on se tärkeämpi serveri. Ja se palvelin tulee olemaan kuitenkin jossain siellä. En mä tiedä, mä kuulin semmoista, että se tulee olemaan jossain Kaliforniassa, mutta en mä varma siitä sitten, että pitääkö se paikkaansa tämmöistä. Mä vaan kuulin. Mutta kuitenkin se tulee olemaan varmaan siellä jossain Amerikassa se serveri totta kai. Ja niin, näin tulee käymään sitten. Se saattaa tietysti nostaa vähän pingiä, sille ei voi mitään. Jos se on liian iso, niin mä en varmaan tätä peliä jaksa pelata, koska mä testasin, että mikä pingi mulla oli, kun mä netissä olin, niin se minun ja Kalifornian jonkun serverin välillä, niin se oli joku 200 ms. Se oli aika iso, se on siedettävä vielä, mutta aika iso. Niin kun, jos vertaa näihin Eurooppaan, kun siellä näytti niitä tuloksia, niin kaikki oli alle 100, pyöri jossain 50-60. Saa nähdä, miten käy. Ja niin kun, hyvä toisaalta tämä päivitys siinä mielessä silti tämä yhdistyminen, koska silloin saa enemmän pelaajia, koska tämä EU on tosiaan aika huonossa hapessa. Black Marketissa nyt ei paljon esineitä enää. Aika vähän.
tämmöinen A-serveri on paljon eloisampi. Miinuksena on se, että porukat tosiaankin, niin kuin mä sanoin, että no, sanoin tavallaan, että tai olen yrittänyt sanoa, että NA on etusijalla, eli kaikki nimet, jotka tässä EU:ssa on, niin niiden eteen tullaan laittamaan miukumaukun merkki, eli tämä merkki, jos tuolla NA-serverillä on jo olemassa sen niminen hahmo, mutta jos se hahmo tai sille hahmolle ei ole niin kuin kirjauduttu viimeisen 6 kuukauden aikana, niin sitten se nimi tavallaan vapautuu. Eli sitten esimerkiksi mun nimi on Corel, mä kävin varhaamassa, tein itse sinne tunnuksen, kävin varaamassa itselleni Corel-nimen ja Kaisorian nimen. Finland-nimi, se on valitettavasti otettu. Mä toivon, että mä saan sen takas, jos sen saa. Mulla on yksi toinen mielessäni semmoinen nimi, mikä mä ottaisin. Jos en mä saa sitä, niin sitten mä en kyllä keksi sitä, että minkä nimeä mä otan. Mutta mä toivoisin, että mä saisin sen Finlandin, todennäköisesti en kyllä saa, mulla on vähän sellainen tunne siitä. Koska se oli yksilevelinen seha, ja se tarkoittaa sitä, että tyyppi on mennyt luonut tunnuksen ja skipannut tutoriaalin. Ja se on jäänyt level 1:ksi, ja se tuntuu vaan siltä, että se on niin kuin varannut se itsellensä. Aika dick move, voisin sanoa, mutta näin se vaan on. Ja se on yksi syy, minkä takia valin, tai olen vähän tätä merikeimistä vastaan, mutta se on ihan hyvä EU:n kannalta kyllä. Osa pelaajista tulee varmaan lopettamaan EU:n pelaamisen tai ton sen serverin pelaamisen, kun sen nimeksi tulee muistaakseni World, eli maailma. Koska joidenkin EU-pelaajien pingit vaan nousee niin paljon, niin niiden on pakko lopettaa. Mutta keskitytään tähän tappeluun, puhuminen vähemmällä, että päästään loppuun. Mä taisin vahingossa skipata tuon heissin tai tuon animaation, koska sitä ei tullut. Mä en tiennyt, että sen voi skipata meinaa. Mä etin tosiaankin nämä bossit vaan sen 2 kertaa. Ja sit mun täytyy jossain vaiheessa vaihtaa hahmoa, koska mä en voi tehdä Gremorin sitä centralia muuta kuin kerran. Per hahmo tällä hetkellä. Oho. Mä en tiedä, että se jos mä hypöttäisin tässä tappelun aikana, niin ei tästä kyllä yhtään mitään tulisi. Tää on muutenkin aika hankala pelata tälleen vähän. Tälleen kuvatessa. Tässä tulee tästä pieni tökkimistä ja sitten vielä kun tää ei kuulosta muista kauhean hyvältä headsetin kanssa kuunnella näitä pelin ääniä. Muista aika kamala, karseeta.
Totta kai tässä ei ole passua varmaan, kun mä oon ottanut sen pois, mutta silti se aika karseeta. Eikö mulla kajareissakin nyt kauheasti passua ylipäätänsä, mutta taitaa olla ihan miinuksella. Ei se silti kauhean hyvältä kuulosta. Mut kuulokkeesta jostain syystä se kuulostaa aika karseelta. Poistan noita. Tässä ajan kuluks. Tämä on tollasen tosta ja... Keskeyty vahingossa yksi isku tuossa jossain vaiheessa. Mikä se oli? Se oli tämä, joo. Roundhouse Slash. Mut nää on tosiaankin nää pisimmät tappelupanemaa. Tämä. Nää kuri, koska mä vedän nää kutosella ihan tarkoitukseen. Kertaakaan niitä tappeluiden aikana, mutta jos saattaa käydä. No niin, kiitos. Ja koskaan tiedä, mitä käy. Melkoinen ajoitus. Tiedän, pro-pelaaja kun on, niin kyllä tämmönen ajoitus on mahdollista. Ei vaan, se oli ihan sattumahan oikeesti. Mä olin aika varma, että mä osuin siihen. Mä aloitin sen vähän liian aikaisin. Ja kun mä oon laiska sillä, siinä mielessä, että mä en jaksais niin kuin tiputtaa itteni maahan ja hypätä sieltä ylös. Vaikka mä tätä aika paljon on pelannut, niin mä opein vasta tosi myöhään sen,
että sitten kun tulee jotain animaatioita ja tommosia, niin mä oon yleensä tottunut siihen, että mä spämmin tätä hyppynappula tälle. Mutta se on tosi huono tapa, koska siinä saattaa käydä sillä, että sun hahmo tota, menee alas. Koska jos sä spämm niinku tälle. No se tekee sen kyllä vain juostessa, mutta siitä huolimatta, niin kuin näette. Jos niin kuin tekee nopeasti kaksi kertaa tällä, sitten menee alas. Mutta jos ei se ole paikalla, niin ei se sitten tee sitä. Niin kuitenkin pistää hyppynappulan pohjaan ja sitten se hyppää automaattisesti. Sitten sen animaation jälkeen. Ja sitten se on tosi simppeliä. Siinä käy tollaan. Se on tosi hyödyllistä, koska tota, se on ärsyttävää hakata sitä nappulaa siinä vaan, että no niin, koska se animaatio lähtee. Ja sä saatat ajoittaa sen väärin, vaikka sä spämmit sitä nappulaa. Niin sekin on siinä miinus aina. Tuo voi tehdä kaksi kertaa, mutta se tehdään kerran varmaan vaan. Tai ainakin minä teen. Mutta se on jo tosiaankin, kun pitää sitä nappulaa vaan pohjassa, niin se ajoitus menee niin kuin... Se on aina sata varma se ajatus sillä, että sä et paina liian myöhään, etkä tietenkään voi painaa liian aikaisin. Sillä saa muunnetta säästettyä aikaa. Ja jos se kyllä tilanteessa, se on ihan tietoinen. Mä nyt... No, yksi tilanne on tuolla Hell Overflowissa, niin siellä saa aika hyödyllinen. Siellä tulee sinne lyhyt animaatio ja sitten toi sen animaation jälkeen tulee tavallaan toinen animaatio. Tai siis tulee sen lyhyt hetki, kun sä voit syötätä siihen hirviöön ja sitten tota, se animaatio jatkuu taas. Niin. Ja tosi hyödyllinen siinä peluun. Tähän täytyy keskittyä paljon enemmän mitä niihin kahteen aikaisempaan. Tämä on hankalampi. Tämä on varmaan selviämään tätä kuolematta taas. Oho. Vähän liian paljon vasemmalla. Entäs veitä nyt? Oho, yksi. Tommosta ei saa sille käydä. Johan nyt vasta alkaa se. Ärsyttävin vaihe. Ne ei pysty väistämään, että olisi mennä niin paljon aikaa, vaan ai saatana. Au, no mä kuolin. Oma moka oli. Okei, oli taas liian reckless, ku... Way too reckless. Tää on vähän tämmönen. Okei, ei se ole niin pakavaa. Vaikka siinä niinku yhteen yrittää niinku tavallaan parhaansa, mutta ei tule mitään niinku... paras veto silloin kuhannuksia. Siinä ehkä aika. Sitä ajalla aika paljon merkitystä. Sen verran on tullut tehtyä saman tien, että... Ei! Ei, ja Intu tulee. Tää on yksi vittumaisimmista... Vittumaisimmista... Ei saatana. Isko joka puolelta tulee. Ei saatana. Mä katoin, että tulee. Yksi. Joo, ottaa. Yksi.
Mä ajattelin, siis mä en ajattele koskaan tota. Mä oon vaan tottunut tekemään nää tietyt iskut, niin mä teen ne vaan automaattisesti. Puoli automaattisesti melkein. Täytyy ajatella ennen kuin se ei yhtään mitään. Ja tää on se hinta, mitä mä teen. Mitä tässäkin käy? No jos kastais tällä... En tiedä oliko ees. Mä olin. Kastais tällä kahdella kuolemalla. Ois kyllä käytettävissä vielä toi trinketin powerin. Ei se, ei perkele, se oli vasta toi. Mä luulin, että se oli se viimeinen. Ei. Joo, ei ollut viimeinen kuolema, ei todellakaan ollut. Saatana. Mä en tajua, miten tämä mahdollista, mutta näin sinne kävi. Mä en joitakin pelaajia kyllä ymmärrä. Tässä on niitä pelaajia, että ne sellaiset, niillä ei mitään merkitystä monta kertaa olla suolaa. Mutta nehän vaikuttaa aika automaattisesti. Toisaalta siinä on hyvä puolihan siinä, jos sä kuole, tai ei sinne, mä tiedä, hyvä puoli. Voi olla hyvä puoli. Se, että sä haluat käyttää uudestaan näitä spesiaali-iskuja, näitä spesiaali-iskuja. Sä haluat käyttää niitä uudestaan sitten puolen sen jälkeen, heti. Se on aina hyvä puoli, mutta muuten jotkut panostaa enemmän siihen, että se tekee paljon sen damagea. Sekunnissa tietysti. Sillähän se mitataan yleensä ei saa. No niin, jo sinne meni toi. Tehdään ne vastaan näin. Siis, ei sinne meni toinen. Voi vittu, tää meni nyt ihan päin helvettiä. Vahvittu, tää meni ihan päin helvettiä. Ei vittu. Mitä ei tiedä alkaa tohtiemaan varmaan. Joo, en tehny aiko. Vitun vittu. En tiedä, olinko myöhässä vai ajois. Tosta heautista päätellen, niin oli joku laki. Se heautti meni tollaan. Joo, tää meni oikeesti ihan kai vittu oikeastaan. Tää juoksi tässä. Ei ollut taitosta se juuri ollenkaan. Millään tavalla. Tosin, eihän mä näitä juoksuja, yleensä kun mä vedän juuri, niin eihän näyttää niin kuin koskaan selvinnyt kuolematta. Tossa ennen tätä viimeistä feissiä. Tämän viimeisen feissin mä olisin voinut selvitä kyllä, jos mä en olisi mokannut noita. Tai siis mun kaksi voimakkainta iskua tavallaan voimakkainta. Toinen oli yksi voimakkaimmista. Tämä Power Lunge ja sitten toi toinen oli. Nimi on muista Invisible Juri, niin tää kyllä ihan voimakas, mutta ei ole niin voimakas kuin tää. Täällä on enemmän merkitystä. Tämä meni vituiksi, niin sanotusti. Ei voi mitään. Mutta tää oli kuitenkin toi kutonen, niin mä oon yleensä vetänyt sitä vitosta. Sen takia se on vähän hankalampi, kun se on pidempi. Täytyy sanoa, että kyllä harmittaa silti. Ainahan se harmittaa, kun tolleen käy. Kyllä mä aina, joka kerta kun mä oon mukaan tossa, mua alkaa vituttamaan. Vaikka se on ihan normaalia, että ihminen mukaan tossa. Varsinkin jos niin kuin jos ei hahmo ole tarpeeksi vahva, niin sitä vahvempi sä oot, sitä epätodennäköisempää sun, että saa kuolla. Krom. Diamantin vuoro. Nyt ei ole enää haastetta missään. No Davidissä saattaa olla pieni haaste vielä. Ja koska mä kuvaan videota, niin todennäköisesti Irinassakin mä tuun kuolemaan. En käy sen vielä, toivottavasti en. Noita mä en jaksa edes salavakee. Joskus mä en myyn vaan suoraan nopeasti, mä en jaksa niitä salavakee oikeesti. Mulla on niin paljon niitä materiaaleja, mä en keksi mitä mä teen niillä. Ja sitä paitsi mä en saa niistä paljon rahaa edes. Miksi mä alkaisin niitä materiaaleja, niin minkä takia mä alkaisin salavakee niitä. Aika olemassa. Tai siis minkä te oikeastaan sanoo, että miksi mä
salakeisin, kun mä en niistä saa rahaa, niistä materiaaleista, jos mä alan niitä myymään. Sitähän mun pitää oikeastaan sanoa. Niin mä en jaksa niitä. Mä en myynyt. Kuolaks mä nyt tässäkin? Meni damaaket. Saisiko tonne pelättyä vaan hyvillä tosta? Mä voin sitä iskua edes saada. Joo, sain mä sen sillä pelät. Mä ajattelin, että se on menetetty peli jo, kun mulla ei ole powerlunkeja käyttävissä. Niin pääsin tällä tavalla skippaamaan pasen. Et se on aika päin. Se ei niinku on... Mä ymmärrän sen, että porukat ei välitä siitä, että ne kyllä se kuolee. Koska sit kun sä oot tarpeeksi vahva, niin ei sillä enää merkitystä siinä vaiheessa. Mäkin on täällä sen verran vahva tässä raidissa jo, että... No, mä voisin olla vähän vahvempikin kyllä, mutta... Sen verran vahva, että mä... Jos mä pelaan oikein, niin se on portti, niin mä pystyn... Tietyssä vaiheessa vaan sottaa mun tuolla. Sillä lailla mä voin skipata sen kasvun. Niin kuin äsken se näette sen kasen, minkä mä skippasin joskus. Mä en nyt skippaa sitä. Tai oikeastaan mä skippasin kasvun. Oho! Upsis! Mä en kattonut, mä en huomannut, että skilli oli kuukauden mennyt. Joo, tää on se fase. Se meni tiroille, mä teisin, testasin tälleen. Mä en oo yleensä tälleen. Mä en käytä tätä Invisible-juuria, eli FM4, sillä mä skipaan. Mä käytän yleensä powerlunkeja ja sitten tota... Mikään ei... Niin, nyt oli tänne miljoon raskaita. Tätä... Blade Furia. Tai sitten mahdollisesti tätä Facebookia. Mutta toi Blade Furia on ihan oma. Mitä helvettiä? Ai joo. Mä en katsonut sen healthia ollenkaan, että paljon sillä oli. Yhden iskun tein siihen, niin sitten se meni viimeiseen peissiin. Toi on se viimeinen vaihe, kun se muuttuu tommoseksi musta. Kai se oli musta. Siinä se oli 50 pointsia. Se oli viimeinen. Sitten on Irinan ja Davidin vuoro. Kyllä tässä yleensä aika kauan aikaa menee, kun nääkin vetää tässä. Ei se mikään nopea. Nopea temppu ole. Tuossa sai vähän takas noita menetettyjä. Eläviä niin sanotusti. 신강구 1학년 한비사 아 같이 수다라도 떨래요? 아 여기 있는 거 täytyy varmaan tuhota noin, ettei kukaan ulkomaalainen videon katsoja ala rakemaan varmaan siitä. Ei se vahingossa käy sillä lailla, että katsoo, mikä nyt on hyvin epätodennäköistä. Rake, että miksi et sä suoru niitä? Mistä voi saada noita fibereita? Mä en välitä oikeastaan niistäkään kauheasti.
Välitinkö mä yhtään mistään? Ei vaan, mä en vaan jaksa enää salvakeinoita esineitä. Mä oon tehnyt sitä niin monta kertaa, ja nyt en mä vaan jaksa yksinkertaisesti. Ja tässä on eventtejä sun muita, mistä sä saat välillä niitä kaikkia resursseja ihan tarpeeksi, niin ei se... Ei... Niitä tarvii alkaa salvakeinoita. Tän pitäisi olla vielä nopeampi kuin toi tiemat. Huono pitäisi olla. Tää tavallaan on. Tää on tavallaan, tää ei oo yhtä kestävä mun mielestä kuin toi. Oho. Noni, ei piti tuon miksi. Mahtaako tuo aktivoit, jos mä pidän pohjassa maalla? Ei se aktivoit, kyllä täytyy itse painaa meiltä. Niin, sitä vaan. Mä oon saattanut tämän aikaisemmin kyllä mainita jo, mutta jos joku ihmettelee sitä, että minkä takia... Jaa, mä oon täällä alhaalla nyt. En oo enää. Tadaa, mä katosin. Jos joku ihmettelee sitä, että minkä takia... Niin kuin minä, tai ylipäätänsä joku spämmii näitä nappuloita, että näppäimme. Niin tää on totta kai tää hack and slash-peli, mutta ei pelkästään sen takia vaan, että... Jos sä et hakkaa näitä nappuloita, niin sillä saattaa käydä silleen, että peli ei tavallaan, vois sanoa näin, peli ei rekisteröi painallusta. Ja sitten esimerkiksi jos sä oot tilanteessa, jos sä täytyy kuolla, mutta niin kuin nyt mä tarvitsen. Jos sä ei rekisteröi sun tätä, niin mä haluaisin kuolla. Sen takia spammita. Mutta silloin oikeastaan vaan kannattaa spammia tai tarvii spammia, että sä oot tappelussa, niin kun tappelet oikeesti toista vastaan. Ei mitään tämmösiä hetkiä niinku nyttenkin, kun ollaan paikallaan sen tyyliin. Ah! Mennään vähän pidon. Semmoset tosiaankin tappelun aikana, jos on kauhean intensiivistä tappelua, niin kuin se... Jos esimerkiksi... Paljon siinä tehtiin kaikkia. Siinä Tindaloksessa nyt ehkä eniten tai enemmän. Siinä pitää olla hereillä. Niin kannattaa sitä mieltä kuolemattomuuskilliä jossain vaiheessa. Mä en yleensä kyllä spämmi, mun täytyy kyllä tunnustaa, että mä en spämmi kuolemattomuuskilliä. Mä oon vaan sillä lailla, että joo, teillä on tässä tommonen, juu, sillä. Tää on kuolemattomuuskilli siis, ja toi on kuolemattomuuskilli, ja toi on kuolemattomuus, toi on kuolemattomuus, tää on kuolemattomuus. Oliks ne kaikki? Joo, siinä tässä on kaikki. Et kyllä niitä on. Niitä voi käyttää kyllä aika usein. Toisaalta toi roundhouse slash on kuolemattomuuskilli vain, jos se on toi awakened. Eli se on Awakened, eli se tulee tietysti tästä asiasta, tai tietysti, tulee tästä asiasta se. Niin kuin tuossa lukee, Second Awakening, Roundhouse slash Slendly and Smoothly. Ja kun sen asen ottaa pois, niin se skilli muuttuu semmoiseksi, mikä se normaalisti on, tai alunperin on ollut. Mutta se on mun suosikki skilli tavallaan. Tässä on hienon näköinen ja se on hyvä, kun se antaa kuolemattomuuden. Siinä on lyhyt cooldown. Se on todella hyvä. Ainakin mulle. PvE:ssä, koska mä tykkään... Selvästi. Nyt pyrin siihen, että mä en kuole liian paljon. Mutta se tarkoittaa myös, että mun täytyy aika paljon keskittää. Katsotaan, jos onnistuu skippaamaan Davidin. Mä en varmaan onnistu.
Ei onnistunut skippaa, vaan mä en tiedä missä kohtaa toi pitäis tehdä. Ei, onneksi ne ehtis tekemään puhelimeen. Mä olin just tekemässä. Mä sain sormeen just sillä nappain. Mutta ei, mutta se ehtis jää onneksi tekemässä. Ei mun toi... Toi ollut tarpeeksi rupeat refleksit. Vaikka siinä oli kyllä aika kauan aikaa mun mielestä miettiä. Mutta se meni vähän... ...kipareksi. Mutta onneksi on chanceli ja sitä varten se on olemassa ja tommoista tilannetta varten varsinkin. Noin aika harvoin tapahtuu kyllä. Sinun saa keskittyä ihan täysin tähän peliin. Ei kuvaa. Mä haluan skipata se. Please. Kävi taas sillai sitten, mitä mä just vaihdettiin. Painoin kakkosta, mutta no. Ei tehnyt mitään. Ei pitänyt perätty tuolla. Että näin. Näin tässä yleensä mitään tuolla. No yleensä videolla mä kyllä tuoleen. Mä veikkaisin, että jos mä... Kuvaisin tätä video vahingossa sillä, että mä tietäisin mä toivottavasti paljon paremmin. Tietysti totta kai niitä huomioitakin välillä tulee. Tosi kyllä mä sen huomaisin, että joku on pielessä, koska suorituskyky heikkenee. Tavallaan pelin suorituskyky. No. Tää lakaa kyllä yllättävän vähän. Mä olisin luullut, että tää lakaa ottaa paljon enemmän nauhoituksen aikana. Tässä on vielä 2-4 bossia, tai siis 3 eri bossia yhteensä jäljellä. Kaikki 2 kertaa. Sitten on tätä aika kauan kuvattu jo.
Meni väärään paikkaan, mutta no en mä nyt tavallaan väärään paikkaan meni. Täältä pääsin nopeammin. Ehdinkö mä vetää noin bossit ennen kuin toi loppuu toi doppel? Toivottavasti. Jos mä pidän kiirettä, niin kyllä mä ehdin. Mitä sieltä tuli? Sieltä tuli jotain esineitä. Nää kaikki ne varmaan avasi jo. Mutta en enää muista. Tää on paljon helpompi bossi kuin noin kaksi tai noin muuta aikaisemmat, mutta tää on aika hidas, mutta jos se ei ole tarpeeksi vahva tai jos se ei pelaa tarpeeksi hyvin. Mä en nyt tiedä miten tääkin kohta pitäisi tehdä verran jotenkin. Kiloille meni. Ja saitte damage resistanssi. Tai damage reductionin varmaan jonkun semmosen. Mitä se tänne meni taamo? Perkele. Mä en skipannut tämän vaiheen, että hupsis. Mä en keskittynyt paremmin, niin mä en sisäisen onnistunut skippaamaan. Ja mä vaan yrittää skipata tässä. Taas. Ei se pitäisi olla kohden aamukalla. Siinä ei tarvita kuin toi... Oikeastaan siinä tarvitaan Power Lunge ja Blade Fury, niin sehän skipaattu yleensä silleen. Tai vaihtoehtoisesti Blade Furyn sijaan Face Flip. Nimenomaan X-Face Flip. Ja pitää varmaan näiden videoiden minuutin muuttaa sitten, kun päivän tulee, että sitä ei ole enää yöpiä. Se nimi ei pidä paikkaansa. Totta kai, jos mä jatkan pelaamista. Koska ei sitä tiedä, miten se pingi vaikuttaa. Täytyy muistaa, että tämä peli on kuitenkin closer. Disconnectit ovat tässä pelissä hyvin yleisiä. Oi, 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 oi. Taas tää toinen uskio lähti painaa. Taas tänne! Siis miksi? Tänne ei kuulu mennä tonne meille. Mä en ymmärrä. Toi ei ennen mun mennä. Jotta ei. Syystä koko. Ei se ei ihan onnistunut skippaamaan. Melkein. Käytin väärää iskua, ei olisi pitänyt käyttää tätä. Mikä toi nyt toi? Näytä sit taas Rapid, eikö Super Saiyan Fire? No, eikä sille mitään merkitystä. Tää asia tulee tehtyä. Sehän se pointti tässä videolla nyt onkin. Siis mitä siellä nyt niin... Voi perä. Shut the fuck up! Ne on vedetty, ja sitten on jäljellä vielä yksi. Tai siis kaksi on, mutta siis yksi tässä niin kuin...
miten miksi näitä kutsutaan PG-75 bossista. Ei kyllä muuten varmaan ehdi tota ennen vetää näitä ennen tota ton doppelin loppumista. Mutta video tunti varmaan tullut. No eiks mulla ihan oikeesti tunti vetää nää aina? Ei varmasti mennä. Kyllä niin kauan mä vetää näitä. Tai ei tietenkään toi jot vie aika paljon aikaa. Se riippuu päivästä tosiaan vielä, että paljon vie aikaa. Kannustu skippaa, että mä en ymmärrä, mä en oikeastaan ymmärrä näitä, mikä tässä nyt on, että tää on pitkä näytön kautta. Mulla ei mitään käsitystä, mitä mä teen niin väärin oikeastaan. Mulla on tarpeeksi tää magia sitten. Mun iskut on kuitenkin aika nopeat, niin... No hei, voi mitä. Ei oo tarpeeksi vahva, niin ei oo tarpeeksi vahva. Ei sille vaan on mennä. Tai no, voi sille. Keskittys yhteen ja aamu, et kolmeen. Nyt ei kyllä mitään. Voi nähdä, ei mitään auta. Vaikka pidi nappilaa pohjassa. Taas! Mitä helvettiä? Siis se ei taas kuollu. Siis tarvitsis mä ihan oikeesti siihen, että saatana Grell boostin, että mä saisin sinne damakin keskiön. Se on taas ihan puti hyvä. Mä ymmärrän miksi. No joo, joo, mä menetin vähän raahtamaan kyllä. Otin tänä sen sijaan tätä attack speedia, mutta silti kyllä. En mä ymmärrä kyllä, että mikä tässä nyt on. Veliks mä sen väärästä suunnasta sitten, vai olis kun pitänyt vetää täältä vasemmalta oikealle, niin se olisi saanut sitä back damagea. Mä en kattonut ollenkaan. En mä tiedä, mikä se on. No mulla ei kyllä kaikki boostit ollut siltä päällä, mutta en mä nyt ajatellut, että sinne noin käy. Kaikki damage boostit peinää. Kun sitä damage boostiahan tulee aika useasta skillistä, esimerkiksi tästä tulee, tästä tulee, tästä tulee, tästä tulee damage boostia. Ja tästä tulee damage boosti, ne pitäisi kaikki olla päällä. Mun mielestä tästäkin tulee. Mä en ole ihan varma, pitäisi tulla. Joo. No. Kyllä se pitäisi tulla mun mielestä. Jonkinnäköistä boostia. Ja mennäs tänne materiaalissa, niin sitten ei, kun change. Mä muutan nää aina, kun ei näitä esineitä voi siirtää pankkiin. Eikö mitä? Eikö ei? Ei niitä joo, näitä ei voi siirtää tuolle. Tänne. Mikä tää nyt akkuepankissa nimi taitaa olla? Niin näyttää olevan. Juju. Aamulla ei tulla kadulle, niin jäljellä on vielä tämä kaksi kertaa. Itse asiassa mun ei tarvitse vaihtaa hahmoa, koska... Joo, ei mun tarvitse vaihtaa hahmoa. Kauan tässä on aikaa.
Ei, en mä ehdi varmaan tekemään. No yritetään nyt kuitenkin. Ei mun tarvi vaihtaa hahmo näin. Tänään on semmonen päivä, että saaton vaihtamatta. Riippuu, joka on tässä meni aikaa. Lataa sun saatana nopeampaa. Siinä tuli... Skipaat sua vahingossa. Joskus mä oon skipannut meiltä vahingossa. Mä en aina onnistuisi. Nyt mä yritin ja nyt onnistuin sattumaan. Menetin kyllä ton puveruin, että sen... ei voi mitään. Tänään ei tuu tarpeeksi samaa kesiä, sillä siis kuolta. Jaa, se kuoli pohjaa. Lopas, se oli heikko. No, tää meni sen verran hyvin tää ensimmäinen, että... Mä ehdin toisenkin vetää 49 sekuntia. Tää on varmaan muuten mun ennätys. Tällä ahmolla veikkaisi. Ennen tässä on nopeasti tää toinenkin sitten, kun toimii noin hyvin. Nyt on liian hyvä. Miks mä ois käytän tää ekspoi? Kuolikohan tuin? Dead. Onko off tosiaankin käynnissä jo? Varmaan siitä. Mä oon aika kauan kuvannut. Tunnin mittainen video suurin piirtein tästä on varmaan sitten tullut. About. Joo, 50 sekkaa aikaa tuolla. Mut joo, mä en usko, että mä kuvaan teille tota doppelia. Pidetään tää video sellaisena, kun mä lupasin, että mä vedän noin vaan. Joten mä lopetan tän videon tähän. Kiitos kun katsoitte, nähdään seuraavalla videolla. Se on moro. Ei sori, meni väärin. Mä muistin, että tässäkin on baby, mutta ei tässä ollut baby. No, joo, morjens kuitenkin.